sen tarkoitus palaa kokonaan pois sieltä. Sitten mä katson, että pitäisi tätä tällaista ehkä tehdä vähän jonnekin muualle. Mä mietin tätä, että tää on vähän tämmöinen selkäpanssari. Semmosta niinku tavallistakin kyllä, niinku tätä koristelemaan. Niin, että ei kuitenkaan tarvitse olla just tämmöinen, koska ei muutenkaan ole tämä. Mikä tämä. Ja tästähän tuli tämmöinen satulintu, koska tämä näillä tavallaan niin, ihan niin. Että sinun saa ihan vaikka huijun päässä. Uskomattomalta, että joku voi tietää, miten tämä pitää tehdä, mutta sitten kun se tietää, että se on tehnyt sen. Se ei ole varmaan. Pidetään se kurssi.